Moi täällä pelaa. Taas kun toi sitä ottakaa. No se oli kun vähän jätettiin vähän musua. No nyt mennään vähän pelaamaan. Me ollaan täällä ulkona tekemässä osa 2 viikoa. No, vitsi. Niin nyt mennään pelaamaan vähän. Okei, Clash Royale. No mä en ehdi ihan kun mä menen kouluun. Niin. Ja sit varmaan mä ehdin vielä iltiksessä Lighting. Okei. Sopii mulle Lighting. Ja Giant. Okei. Wow. Kaikki. Aivan kouluun. Oh. Voi ei. Voi. Nyt me ollaan koulussa. Nyt luulen, että nyt me tarvitaan vähän puolustaa. No jihaa. No nyt laitetaan vähän Mini-Pekka tonne. Hyvä Mini-Pekka. Voi. Oh my god. Come on. Oh voi ei. Tää video on nyt hullu video, mikä mä teen. Oh no. Bitch, sun pitää hoitaa se. Tää Lighting tulee. Lighting on täällä. Voi pitää puolustaa vähän. Voi. Ei. Ota suoja. Oh my god. Bommi. Valtteri. Oi ei. Se lähti hakemaan tai pakko. Joku valtii. Sitten tehdään vielä 2 peliä. Hei pommi. Okei. Vielä 2 peliä sitten. Voi vitsi. Saamme pelata. Ja mä rekordaan nyt. Miten? Mä rekordaan täällä. Saamme pelata. Oota vaan. Okei. Voi ei. Joku ihme Spare Goblins on tullut. Giantkin on tullut. Tossa noit tulee. Fireball. Vitsi, Giant ei kuole ikinä melkein. Kuole siitä Giant. Damage. See you in the hill. Witch. Kill him. Ei kortti oo selektoitu. Voi ei. No siitä se tulee barreli. Vuorokaa. Vitsi, nyt on vähän vaikea paikka. Shit. Sä et häviin. No häviin. Tuolta tulee Mini-Pekka. Arvaan mitä tulee vielä. Nyt Sä et hävii. Hävisit. Saamme pelaa nyt. No, 1 peliä sitten.
Mä rekordaan. Mobitse mä rekordaan. Joo. Missä klää? Suomen kunkut. Mä Ei oo vielä hiljaa. Suomen kunkut on mun klaani. Tai ei oo ainakaan mun klaani, mutta mä oon mun kaverin klaanissa. Joo, ääni. Okei. Nyt rekordaan. Lighting tulee. Nyt pitää vähän varoa. Please. Toi mä nostan mun lighting. Ai huono. No lighting on hyvä. Okei. Siis. Niin, ainakin. Which pitää kohta olla? Älä. Joo, hyvä. Mut se ei auta edes mitään, kun se pisti tossa. Vaan mitä nyt yritit sanoa? Okei. Sä aiot hävitä. Ei se häviin. Joo, niin et. Okei. Hei, pistä tuota. Oh, hiljaa. Unohdit sä, että mä rekordaan täällä. Onko jotenkin vaarallista? Vitsi, meinasin äsken taas. Okei, nyt tulee Giant tällä kertaa. No miksi sä menet sinne? Miksi sä menet tonne? Mini-Pekka hoitaa homman. Mini-Pekka aina hoitaa homman. Kato, Mini-Pekka sitten juoksee. minä voitan. Hajaa! Juhu! Saamme nyt pelata. Okei, nyt aletaan nyt lopettaa tää. Okei, Silver Chest on pullussa. Nyt näkään nyt vähän lopetellaan. Mä teen sit vielä Iltiksessä videon. Tää on osa 2 sitten. Nähdään.